Heippa. Kuvaan nyt kolmatta videota tälle päivää ja ensin ajattelin, että kuvaanko mä tätä ollenkaan, koska mulla on ihan valtavasti täällä loppuneita tuotteita tai sitten mitkä on mennyt vanhaksi, mutta mä näytän nämä ja katsoo sitten, ketä kiinnostaa. Niin, eli mä näytän, mitä on loppunut, sanon mitä mieltä ja ostaisinko uudelleen. Toki täällä on nyt Avonin tuotteita ja Avon, kun ei enää Suomen markkinoilla toimi, niin niitä ei Suomesta ainakaan ole edes mahdollista saada, mutta mä näytän ne silti. Eli ensi on Body Lotion Dermosililtä, Vitamin E on tää niin kun. Ja tää on mennyt vanhaksi. Täällä on vielä yli puolet jäljellä. Mä en tiedä, miksi tätä ei ole tullut käytettyä, mutta tää on siis 22 vuonna mennyt jo vanhaksi. Niin mä joudun heittämään tämän pois. Se tuoksu on muuttunut vähän sellaiseksi kellarimaiseksi, niin sen takia. Ja sitten otetaan heti Avonin tuotteet. Mä sanon nää vaan nopsaa. Tää on parafiin maski käsille ja jaloille. Ja tässä oli ihana tuoksu, tosin aika voimakas, mutta täälläkin on vielä ehkä puolet. Mutta korkki on mennyt hukkaan ajat sitten ja ehkä tämä nyt jalkoihin vielä menisi, mutta mulla on Oriflameiltä nyt uusi hyvä jalkavoide, niin mä heitän tuo nyt menemään. Ja vanhakin se varmasti on. Sitten mä katson, mitä täällä on. Täällä on Mäki tällainen Prep and Prime suihke. Ja tää on Fix Plus, eli meikin päälle tai alle tai meikki sieneen tai mihin vaan tarvii kosteutusta, niin tää oli tosi hyvä. Tääkin oli mulla varmaan, ei nyt ehkä 10 vuotta, mutta tosi pitkäkestoinen, oli välillä käytössä, välillä pois, mutta tykkäsin. Ja en nyt osta uutta, mulla on Lumenen sellainen kasvosuihke, niin mä käytän sen nyt sitten seuraavaksi. Sitten täällä on Victoria's Secret Aqua Kiss, tällainen body spray. Täällä on ihan liru vielä, pitäisikö se ottaa. Sieltä tulee vähän huonosti, mutta tää on ollut tosi raikas, ihana tuoksu. Ja näitäkään mun mielestä ei enää saa, ainakin pakkaus on muuttunut, mutta mulla on vielä 5 näitä eri tuoksuja, niin käyttelenpä niitä sitten tuossa vielä loppuun. Ja mä tykkään body spray, on sellainen, kun se on niin kuin kevyempi kuin mikään parfyymi, niin varsinkin näin kesällä, niin tosi kiva käyttää niitä. Ja otetaan taas Avonin tuote tähän väliin. Tääkin on hauska tällainen niin kuin hillopurkki. Täällä on aina niin kuin joku nahka välis, kun tätä purkkia avas. Ja tää on kans mennyt vanhaksi. Tää on ei näy nyt päivästäkään, mutta tää on siis ollut body butter, eli vartalovoide. Ja tosi niinku paksu ja kermainen sellainen, että jalkoihin mä oon tätäkin käyttänyt. Ja joskus kun mä tätä käytin, niin joku meidän perheestä tuli katsomaan, että mikä täällä haisee, koska tässä on niin kuin todella todella voimakas tuoksu, että koko talo niin kuin tuoksuu sille. Toki ihan kiva sellainen merellinen tuoksu, mutta ei se nyt ole tarkoitus, että kämppä haisee sitten siltä. Sitten on Donna Karan Cashmere Mist deodorantti. Tää meni ihan loppuun. Tämä on niin kuin deodorant antiperspirant ja tosi hyvin niin kuin piti raikkaana kainalot koko päivä ja aivan ihana tuoksu. Nämä on aika arvokkaita nämä, mitkä on niin kuin parfyymin kaveriksi luotu tai tuoksuperheeseen, niin nämä on aika arvokkaita, että jostain tarjouksesta mä tämänkin ostin ja halusin vaan kokeilla, että toimiiko ne niin kuin mulla oikeasti, niin kyllä ne toimii. Ja ehkä ostan jatkossakin, jos löytyy hyvä tarjous. Sitten Batisten kuivasampo, ihan lemppari. Näitä menee niin kuin, nyt on yrittänyt vähän vähentää, koska
ei nämä varmasti ole niin kuin hirveän ympäristöystävällisiä. Et laita, jos on vaan ihan pakko, että jos ei ole vaikka ehtinyt millään pestä hiuksia, niin kuivasamppolla saa sitten raikastettua hyvin. Sitten on tällainen body lotion. Serenity Legend. Muistaakseni tämä tuli jostain niin kuin glossiboksista tai mitä näitä nyt on näitä mitä mulle joskus tuli, niin liveboksi jostain semmosesta. Ja tässä on aivan kans ihana tuoksu, mutta myöskin tosi voimakas tuoksu, että jalkoihin vaan on tätä voinut käyttää ja luultavasti en hanki uudelleen, jos ei nyt tule joku ihan, että saa 2 eurolla, niin ehkä sitten. Sitten otetaan huulipuna. Mulla oli toinenkin mennyt ja mun sydän itkee verta, koska MAC-huulipunat ei ole mitään ilmaisia, mutta näissä on myöskin tuo tuoksusta tietää, kun se alkaa olla sellainen just niin kuin kellari menisi perunakellariin, niin ihan hirveä tuoksu. Ja näissä molemmissa on näin paljon vielä jäljellä. Toinen on, oliko tämä Selena Gomez vai mikähän tämä oli tämä. Ja nämä oli aika ekoja mun niin kuin MAC-hankintoja. Tämä on Ruby Woo mattainen huulipuna. Ja tämä oli vaan sellainen must have silloin. Voi olla 10 vuottakin sitten. Niin harmittaa heittää nuo menemään, mutta niitä ei enää tee mieli laittaa huuliin, koska se tuoksu on ihan järkyttävä. Sitten otetaan täällä Avonin juttuja. Otetaan näitä vähän kerralla tähän. Näistä on kyllä tykännyt ihan super paljon. Ja kultainen purkki niin kuin kiinnostaa mua aina. Ja tässä on mä eka näytän tämän Avonin Lux-ripsarin. Tää on ihan kautta aikojen paras ripsari, mitä mä oon löytänyt. Siellä on niin kuin tuuheuttava ja tosi mustaa väriä ja siinä oli aikaa niin kuin järjestellä niitä ripsiä, ettei se heti niin kuin ollut, wow, tässä ollaan. Niin tää on todella harmi, että tuota ei enää saa, koska se oli ihan mun lemppari niin kuin ikinä. Sitten on 2 tällaista myöskin Luxe-sarjaa. Nää oli sellaista niin kuin huulivoidetta, todella pehmonen ja olisin ostanut näitä myöskin lisää, mutta ei enää saa. Ja tää on myöskin Luxe huulivoide, sellainen hempeän pinkki sävy, niin näitäkin mulla on mennyt useampi Avon urani aikana. Ja sitten vielä Avon One Lash Genius ripsari. Tääkin oli ihan kiva, sellainen tuuheuttava, mutta ei enää saa. Sitten jos mä ajattelin, oli vielä tällainen Luxe-ripsari toinenkin. Kaikkia en ole toki säästänyt, mutta mä en muistanut, että mulla oli tuo jo täällä. Sitten mä katson näitä muita ripsareita, mitä mä oon käyttänyt, niin näitä mulla on kans mennyt useampi, näitä Billion Lash L'Orealin. Näissä on kans kiva se harja, semmonen tuuhea ja näitä on tosiaan mennyt. Tää on sitten varmaan niinku tämän jälkeen seuraava maskara, että täytyy nyt katsoa, kun noita Oriflamea pääsee oikein testailemaan, niin siellä on ainakin se The One -maskara on ollut hyvä, mistä on nyt tykännyt. Mutta sitten täällä on Maybellinin tämä Glossal Glow Extreme. Ja tässäkin on kiva se harja semmonen. Tuolla on tosi,
tää oli ehkä vähän liiankin tällainen bulk, niin kuin vähän iso, että sillä helposti sitten sottaa, mutta jäljestä tykkään ja varmaan ostan tuota sitten jatkossakin. Sitten on Urban Decayn Lash Freak. En muista, mistä tämän tilasin. Ja käytin ihan muutaman kerran, koska tästä tuli niinku ihan todella friikit ripset, että niinku ne ei näyttänyt enää edes nätiltä, kun ne oli niin jotenkin pitkät. Eli sitä en osta enää. Sitten on Manna Kadar ripsari tästä. Ei oo hirveästi sanottavaa. Tää on vissiin nyt niin vanha, että se ei tule enää purkistakaan pois. Eli ei mitään sanottavaa. Ja sitten on V7 Massive Lashes. Ja en muista tätäkään oikein. Siinä on tommonen ihan perusharja. Ja varmaan ihan perushyvä ripsari. Ja luultavasti muistaakseni hintakin oli joku pari euroa. Että ihan ok. Sitten on yksi, mistä olen tykännyt, Essensen Extreme Crazy Volume ripsari. Ja tätäkin mulla on ollut useampi. Tässä on tommonen tosi pienet harjakset, niin saa tarkasti laitettua ja on niin kuin tuuheuttava. Sitten on Clarins Paris, joku tämmönen näytemaskara. Ihan ok, mutta koska hinta on mitä on, niin en aio hankkia. Ja Lyko Mascara. Tässä oli niinku sellaisia fibre, niinku sellaisia kuitupaloja, mitkä tuntuu, että ne meni mulla ainakin silmään, jos tää oli se ripsari. Niin varmasti edullinen, mutta en aio hankkia lisää. Sitten tämmönen, mitä menee niinku purkkitolkulla. Toki yritän tätäkin aina silleen vähemmän käyttää, että ei aivan älyttömiä määriä, mutta poistaa mun ripsarin ihan tarpeeksi hyvin ja meikit ja kaikki, niin tuo on niinku sellainen yksi tuote sopii joka paikkaan. Sitten on hienosti jäänyt tuo loppujämä tuohon reunaan, mutta tää oli tosi hyvä. Tätä mä oon ostanut lisääkin. Tää on ihan jostain halpahallista. Biorich, muistaakseni kotimainen. Joo, LH Beauty. Joo, onhan mä niitä käyttänyt ennemminkin. Niin ihan tosi hyvä perus. Tää on aloe vera vartalovoiden, niin tätä on mennyt 3 purkkia ehkä. Täällä oli toinenkin tämmönen patiste kuivasampoo. Ja tää ostettiin jostain ehkä normal-kaupasta. Sorry. Tämmönen Watermelon käsivoide. Mun tytöllä tuli tästä ihan hirveät allergiaoireet. Että sillä tuli ihan punaiset kädet ja piti pestä äkkiä pois tämä. Ja mä itekin koitin, niin kyllä se vähän niinku kihelmöi iholla, että tätä en suosittele ja tää heitetään nyt tää loppu menemäänkin, että en suosittele. Ja tässä sitten on Lumenen hoitava ja kosteuttava päivävoide. Tykkään Lumenen tuotteista ihan perushyviä ja ostan varmasti niitä jatkossakin. Sitten Avonilta on ainakin nyt täällä on päivävoide suojakerroin 30 ja sitten on ollut yövoide ja tää on se mun ihan ollut ehdoton suosikki. Mulla on ehkä molempia vielä yhdet tuolla jemmassa, niin käytän ne pois ja sitten siirryn Oriflamein pariin. Ainakin tuota yövoidetta, koska mä oon sitä niin kuin kerännyt jemmaa silloin. Sitten on Lumenen päivävoide. Jälleen kerran ihan perus hyvä hoitaa asiansa ja tykkään. Ostan jatkossakin. Sitten oli Lumenelta vielä tällainen silmän ympärysvoide. Tykkään. Ostan jatkossakin. Ja toinenkin Lumenen silmän ympärysvoide. Näis vähän
ajan kuluessa paketit muuttuu, mutta niitä kyllä ostan jatkossakin. Ja sitten on vielä tämmönen pieni lumenen kiinteyttävä yövoide. Mä ostin tän joltain reissulta. Oli kiva, kun sai tämmösen pienen purkin, niin ei tarvinnut hankkia heti iso purkki. Sitten Avonin tällainen seerumi. Tää oli tosi hyvä. Harmi, kun ei saa enää. Mutta etsin Oriflameiltä vastaavan. Ja yllätys, lumenen silmänympärysvoide. Ja tykkään. Ja ostan jatkossakin. Ja silmänympärysvoidetta mä laitan niin kuin aamulla ja aina aamulla. Ja joskus illallakin, jos tuntuu, että on niin kuin kuiva iho. Silmänympärysiho. Sitten täällä on vielä muutama. Täällä on Lykon Organic Lip Balm Peach ja Aprikot. Ja en oikein tykännyt tai tehnyt mulle oikein mitään. En osta jatkossa. Sitten oli Nyksin tämmönen vähän niin kuin pullistava huulikiiltotuote. Niin tällaista mulla on toinenkin eri sävyssä, mutta tästä tykkäsin. Ja se niin kuin pysyy tosi hyvin, että kun aamulla laittoi, niin sitten oli vielä ruokkiksellakin jotain jäljellä. Avonin Luxe valokynä. Ei oikein tullut käytettyä, mutta eipä sitä enää saakaan. Sitten oli Dr. Pavpav tällainen huulivoide. Ei mitenkään erityinen. Tääkin tuli ehkä jostain boksista ja enää jo hankkia. Sitten on tosi hyvät tällaiset Essence niin kuin kynsilakan kuivatustipat. Niin näitä on ostettu kyllä. Meillä käyttää kaksi naishenkilöä tätä kuluu ja ostetaan aina uusi sitten. Ja kuivattaa kynsilakan niin kuin nopsempaa kuin se normaalisti kuivaisi. Sitten on Luvial Organic. Tää oli tällainen kun huulivoide, myöskin haisia kellarilta. Ja tää oli hauska täältä mun mielestä sai aina niinku, joo, siitä on vielä vähän jäljelläkin, mutta tää loppu täytyy heittää menemään, aika kamala tuoksu, mutta niinku silloin kun tää oli kunnossa, niin ihan hyvä tuote. Ja varmasti joku vegaaninen ja semmoinen. Tämäkin tuli jostain Beautyboxista jalkavoide ja oli tosi hyvä, oikein paksu ja sellainen hoitava. Ja se on nyt loppu, mutta tuolta Oriflameiltä löytyi myöskin hyvä jalkavoide, niin käytän sitä nyt. Ja vielä yksi, mitä on käyttänyt Avonilta jalkavoiteena, ihan suosikki ollut kautta aikojen, mutta tässäkin on tuoksu vähän mennyt hassuksi, niin täytyy tää loppu heittää menemään. Sitten on joku Lash Serum. En muista, olisiko tääkin tullut jostain ja en oo tätä käyttänyt ja nyt tää on niin, koska en muista, koska on tän saanut, niin heitän sen menemään, koska en halua silmiin mitään riskiä, että laittaa sinne vanhaa tuotetta. Sitten on Ultrasan tällainen testi niin kuin kasvoille aurinkosuojakerroin 30. On ollut hyvä. Tämä oli jossain reissuskin mukana ja muka jäikin vielä. Niin. Sitten mulla on näitä vanulappupusseja. Mä en tiedä, miksi mä oon säästänyt näitä. Niin kuin. Ja myöskin saman sarjan. Nämä on kyllä paperiset vanupuikot. Mä oon tuolta Tokmannista näitä ostanut, niin ne on ihan hyviä ja en tiedä saako enää edes niinku muovivartisia vanupuikkoja, niin ne on ympäristöystävällisiä. Ja otetaan Vipatuote, tällainen huulivoide. Tääkin muistaakseni tuli jostain boksista ja on tuo Blistex Lip Palme. Tää oli ihan ok. Saatan hankkia, jos saa edullisesti, niin tommosen jatkossa.
siinä kaikki. Niin, en mä tiedä, mitä tähän voisi sanoa. Mä yritän tästä nyt katsoa, mitkä on lasia ja mitkä menis muovin keräykseen. Ja näistä mä katsoin, että laitettiinko nämä... Olikohan tämä metallin keräykseen, että nämä muoviosat ottaa pois, niin että ne saisi laittaa sinne. Ja yritetään kierrättää niin paljon kuin mahdollista. Ja tosiaan aika paljon tässä oli noita Avonin tuotteita, niitä kun ei enää saa, niin siirryin sitten sinne Oriflamein puolelle. Ja sieltä on muutamia hyviä tuotteita jo testaillut. Ja jatkossakin sitten siirryn enemmän ja enemmän niin kuin sille puolelle kosmetiikkaan. Toki tässä on muutamia, niin kuin vaikka tuo kuivasamppu ja varmasti tämä Garnierin misellivesikin, mitkä jää niin kuin elämän loppuelämäksi minun kaapissani aina uudelleen hankittuna, mutta Oriflameista sitten jatkossa lisää. Että kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa!